Tervetuloa jälleen Lohi TV viikkomagasiinin pariin. Viime viikolla pelattiin 3 ottelua ja niistä saldoksi 3 pistettä. Tärkeä voitto tuli tuolta Keuruulta. Kouvolassa sitten KK:ta vastaan tuli 5-0 tappio ja sitten täällä Trio-areenalla lauantaina tappio Tutolle maalein 1-2. Mikko Mannonen, miten sä näit ton lauantain kotipelin, selostit matsin, niin miltä se vaikutti? No se oli mielenkiintoinen kamppailu, että Jakovan tai Tuton välillä on nähty tällä kaudella tosi mielenkiintoisia ja jännittäviä tunteikkaita otteluita ja ei se paljon huonommaksi jäänyt, että vähämaallinen kamppailu Kiekko Vantaa kärsi vähän tehottomuudesta, että siinä oli paikat kyllä kääntää se ottelu ja voittaa se peli, että Kiekko Vantaa jollain tavalla jopa hallitsi kentätapahtumia niin kuin pitääkin täällä kotikaukalossa tapahtua. Pienet asiat ratkaisi sitten Tutolle, että Kaapo Kähkösen loistava maalivahti peli oli semmoinen asia ja tietysti Tuto oli piirun verran tehokkaampi noissa maalipaikoissa. Se oli käänteen tekevä ratkaisu. Tänään ennen aamutreenejä oli myös joukkuekuvaus ja siinä joukkuekuvauksen yhteydessä otettiin haastatteluun Perttu Less. Sä oot nyt muutaman pelin pelannut tässä Kiekko-Vantaan edustuksessa tämän kauden aikana. Miltä se meininki on vaikuttanut? Kyllä tää on ihan mukavalta tuntunut, että päässyt tänne yrittää ja tullut vähän onnistumisiinkin. Kyllä se niin kuin on ihan mukavaa. Kuvaile vähän ittees, että minkälainen pelaaja sä oot. No ehkä vähän niin kuin röyhiän tapasta tuolla nyt te on esittänyt ja aika niin kuin paljon pyrkinyt laukomaan. Että nostaisin niin kuin laukauksia ehkä mun vahvuudeksi. Aika hyvin sulla on pisteitäkin kertynyt. A-nuoressa ainakin tuli maalejakin aika paljon, eli ilmeisesti toikin puoli on kuitenkin sitten hanskassa. Joo, on sekin. Että sillä että pomppinut kiekko mulle, että hyviä paikkoja saanut, niin kyllä sitten se siitä saa laitettu sisäänkin. Viime viikolla 3 matsia, siinä oli Keupasta tuli tärkeät 3 pistettä, sitten KK:lle tappio ja Tutolle tappio. Minkälainen fiilis noista menneen viikon peleistä? No Keuruulla oli hyvä nousu, että se oli hyvä peli sitten niinku kolmannes eräs noustiin hienosti ja sitten KK:ta vastaan tuli aikamoinen sukellus siihen, että se oli aika huono peli sitten niinku koko joukkueelta oikeastaan ja sit Tuto vastaan lähdettiin paljon paremmin niinku pelaamaan ja sitten ei vaan riittänyt sitten enää se 2 maalitta häviön jälkeen. Mites nyt tänään on toi joukkuekuvaus, niin minkälaisia päiviä nämä kuvauspäivät on? No vähän näin. Vähän katsoo, kun porukka laittaa hiuksia taaksepäin, niin vähän se on hienoa nähdä. Mites toi Juutisen Janne ainakin antoi sulle tommosen lempinimeen ja vertasi sua tohon legendaariseen kitaristi Slashiin, niin mitäs mieltä sä oot siitä? No, ihan mukava, eihän siinä mitään. Koska sut nähdään sitten silinterihattu päässä ja kitara kädessä täällä Trio-areenalla? Ehkä sitten vappuna. Ei muuta kuin tsemppiä päivän treeneihin ja kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Mikko Mannonen, miltäs toi Perttu Lessin pelaaminen on näyttänyt noi Mestis TV-selostajan silmin? No erittäin hyvältä, että jos miettii, että ikä on vasta 18 vuotta, Less on monipuolinen duunarilaituri, että on hyvä röyhiä ja osaa tuon maalin tekemisen, että on 3 maalia pystynyt iskeä tuohon noin. Ja viime kaudella voitti Jokereiden B-nuorta Suomen mestaruuden, oli yksi tärkeimmistä roolipelaajista siinä joukkueessa. Erinomainen joukkuepelaaja, duunarilaituri, varmasti valoisi tulevaisuus edessä. Tällä viikolla pelataan sitten jälleen kerran 3 ottelua. 1 kotiottelu, se on Trio-areenalla keskiviikkona Lekiä vastaan. Minkälainen jengi tuolta Lempäälästä tulee vastaan? No sieltä tulee erinomainen joukkue ja hyvin valmennettu joukkue. Eli viime kauden KK-valmentaja ja mestarivalmentaja Juha Juujärvi on saanut kyllä Lekin niin kuin lentoon. Että siellä on myös paljon pelaajakarusellia ollut, mutta hyvin on joukkue siinä mielessä pelannut. Mestiksen pistepörssissä 3. oleva Miikka Männikkö on niin kuin sen joukkueen liideri noin pelillisesti ja pisteidenkin valossa ollut tällä kaudella. Sitten siellä on hyviä nuoria eteenpäin meneviä pelaajia, niin kuin Kiekko-Vantaallakin, että Jesse Huhtala viime kaudella A-nuorten SM-liigan pistepörssin voittaja, Patrick Laine, todella nuori huippulupaus, ikäluokkansa parhaimpia pelaajia Suomessa. Ja puolustajista Jimmy Santala on ainakin pistänyt oman niin kuin silmiin, pelannut erittäin hyvää kautta. Ja mielenkiintoista nähdä, toivotaan, että Aaro Peltonen olisi Lekin maalissa, niin nähtäisiin
vähän lisäväriä ja lisää maustetta tuohon keskiviikon peliin saatu sitten sitä kautta. Ja näin tällä kertaa Lohi TV:n viikkomakasiinissa. Nähdään keskiviikkona Trio-areenalla, silloin Kiekko Vantaa kohtaa Lekin Lempäälästä. 1, 2, 3. Siitä vähän ryhtyy vielä lisää pariin. 1, 2, 3. Ja viimeinen 1, 2, 3. Loistavaa.